Kysymykseni on, minne haluat viedä yrityksesi? Ja nyt en tarkoita johtavaa markkina-asemaa tai yrityksen kokoa, vaan sitä substanssia, joka saa asiakkaan jatkossa kokemaan vielä suuremman wown. Mikä tämä tulevaisuuden tarjoama on? Mitä jos tekisit porukkasi kanssa kunnon aikamatkan? Missä olemme 5 vuoden kuluttua? Minkälaista siellä on? Mitä myymme? Mikä menee kaupaksi kuin siimaa? Mikä on se suuri etu, jota tarjoamme asiakkaille? Mikä on sellaista, joka erottaa meidät kilpailijoista? Jätä muuten pois adjektiivit siitä lauseesta, kun artikuloit sen. Onko se lause, joka jää sitten jäljelle, vielä kilpailijoista erottautuva? Jos on, olet löytänyt kovan ytimen, innostavan merkityksen. Minne haluat viedä yrityksesi? Kokeile aikakonetta. Yhtäkkiä tulet huomaamaan, että ihmisten korvien välissä on paljon loistavia rakennuspalikoita, joita ei olla vielä edes aloitettu toteuttaa. Innostavaa. Asiakkaalle ja itselle.